Ulla on muutenkin niinku niin Ulla on aika iso, naaras. Joo, niin on. Ja se on semmoista sukulinjaa, että niistä tulee oikein isokokoisia. Joo, just. Kyllä näistäkin varmaan, siis näistä pojista tulee isompia. Niin. Koska ne on kyllä niinku painojen mukaan ihan menee samoissa. Just, joo. Noi tytöt, ne Pepin tytöt on vähän niinku pienempiä, mutta nämä pojat on ihan samoissa kuin mitä just sitten toisen pentuen pojat. Koska Peppi nyt on semmoinen niinku pienempi kokoinen kuin mitä toi Ulla. Näkeekö sinusta turkeista, vaikka sillä nyt ei sinänsä ole lemmikillä merkitystä, minkä pituinen tämä on, mutta näkeekö tuossa vaiheessa, että kelle minkäkinlainen turkki mahdollisesti siis tulee? Tai et... ei näistä niinku silleen näe muuta kuin, että mä tiedän sen vaan sen punaisen, että niinku punaisista tulee aina hieno turkkisia, varsinkin kastraatteina. Niin. Että niin, mulla on siellä mun sivuilla siitä Elmeristä semmoinen kuva, kun se on 7-viikkoinen. Niin. Elikkä sama ikäinen kuin nämä nyt. Niin just. Ja siitä voi katsoa, että siitä näkee, että se oli semmoinen aika lyhyt turkkinen silloin. Niin. Ja nythän, vaikka sitä ei ole leikattu, niin se on tommoinen aika pitkä turkkinen. Joo, niin se on tuossa, kun silloin kun katsottiin. Nyt ne oli pojat nukkumassa tuolla kopissa, kun ne tuli molemmat. Joo. Se on punaisten semmonen niinku se hyvä ominaisuus mun mielestä, kun ne tulee hieno turkki. Se liittyy jotenkin se turkki tohon punageeniin mun mielestä. Että niillä just kyllä niinku tulee paljon hienompi. Joo. Kun sit taas mun mielestä Ulla esimerkiksi, niin sille ei ole semmoista pitkää turkki. Sillä on semmonen niinku, semmonen, mikä menee niinku sillain myöden, niin semmoinen laskeutuva turkki. Joo. Onko se taas niinku sinitappien ominaisuus sitten, kun mun mielestä meidän Oskullekin oli semmoinen, siis ihan erilainen turkki kuin Simpalla, kun Simpa ruskeana on. Joo. Niin. Se saattaa siihen väriin niinku liittyy. Joo. Simpan turkki on kauhean semmoinen, niin kuin mä sanoinkin, että se on niinku karhu, kun se on kauhean paksu turkki, pehmeä tosin, siis aivan semmoinen silkkinen, mutta se on tosi paksu turkki. Joo. Ihan sama kuin tuolla Showtuu, tuolla mun ruskea tappi, niin silloin jotenkin enemmän sitä alusvillaa tai jotain. Että se on semmoinen tosi paksu ja semmoinen, että sit jos sen pesee, niin se on semmoinen oikein semmoinen pörheä. Joo, niin on. Mun mielestä Ullalla, sinitappuilla, niin niillä ei ole sitä alusvillaa sillä lailla. Joo, se niin ehkä on. Se varmaan johtuu siitä. Joo. Älä läppää mua nenään kuule. Mitä noit tolle kisailee? Kuvaan niitä tänne. Onko teillä joku ottelu siellä? Jaha. Niin, Palpaini. Ja sinunkin piti hyökätä siihen sitten. Niin.